Huomenta päivää. Piti tänään mennä vetää ne reenit Ana ja Lexin kanssa, mutta ne nyt siirtyy. Ihan vaan sen takia, että mä eilen yöllä heräsin siinä joskus yhden aikaa. Nukahdin tähän sohvalla joskus kympi aikoihin. Ja sitten mä heräsin yhdeltä. Mä yritin siinä, oli hetken aikaa, yritin, että se tulisi kohta unia. Sitten mä piristyin, sitten mä päätin editoida tuon mun videon, minkä mä julkaisin aamulla. Ja sen jälkeen mä joskus puoli viideltä jatkoi uni ja heräsi hetki sitten, että aika väsy. Reenit siirtyy nyt torstaille ja video tulee mahdollisesti ulos sitten perjantaina. Malttakaa. Ja käykää nyt osallistua siihen Ana ja meikäläisen kilpailuun. Kilpailu, jonka mä laitoin pystyy tuossa viime. Oliko se lauantaina vai sunnuntaina? Ei ku. 19. päivä. Onko se ollut perjantai? Ilmaisreenit voittajalle. Valitsemansa reeni. Hyvin perusteluin laitettu sähköposti meille, niin se voittaa. Et sinne nyt tullut sähköposti yhtään, saakeli. Mihin on jäänyt sähköpostit? Mihin? Laittakaa tulee niitä sähköposteja. Se on kumma juttu, että jengi kyselee aina ja kovasti haluu reenaamaan Ana ja meikäläisen kanssa, mutta sitten kun järjestetään joku tommonen kilpailu, niin sitten ei tunnu kiinnostavan niinku ollenkaan. Vaivautuu laittaa yhtä sähköpostia, vähän perustella itteensä ja kirjoittaa sinne niin joku hyvä teksti, mikä mahdollisesti voittaisi. Silloin kun sinä voitat, niin sä pääset treenaamaan meidän kanssa, ymmärsitkö? Hakemuksia satelemaan. Joo. Ei se ole mikään, että mä vaan, että täyttää joku työhakemuksen meille. Vaan hyvä se, että onko rajoitteita sun muuta ja onko aikaisen pareeni taustaa jne. Ja miksi just haluisitte meidät niinku vetää reenin ja tälleen näin, että tai miksi sinut pitäisi valita juuri voittajaksi. Meikäläinen lähtee pikkuhiljaa valmistaa aamupalaa. Ei muuten, see you later, alligator, and yeah boy.